ihan kauden alukynnyksellä, niin minkälainen tuntuma on kokeneella kiekkomiehellä omasta ryhmästä? Kyllä meillä hyvä fiilis on tuossa joukkueessa ja hyvä tekeminen, ja kyllä mä niin uskon, että me semmoinen juttu saadaan, mitä tässä lähdettiin tavoittelemaan kevään ja kesän mittaan, kun porukkaa kasattiin, että me saataisiin nimenomaan joukkue kasaan. Ei meillä olisi 20 yksilöä, vaan meillä olisi joukkue ja nimenomaan oikein tosi isolla jiillä. Niin mä uskon, että me saadaan tästä hiottua kyllä semmoinen ryhmä, joka varmasti pelaa joukkueena hyvin ja yhteen. Eli joukkuetta haettiin just sillä, että pelaajat tunnetaan, pelaajat tuntevat toisensa, sinä tunnet heidät. Onhan siinä hirveä määrä laatuakin hankittu. Kyllä, kyllä. Mutta se oli nimenomaan just näin. Lähtökohta oli kuitenkin, että saataisiin turkulaistettua joukkuetta, mutta kun niitäkään ei riitä äärettömistä, puhuttiin suomalaisista pelaajista, mutta kun jää väkisin, niin kuin joka joukkueella jää muutama palikka tai muutama reikä siihen kokoonpanoon, niin silloin lähdettiin näiden ulkolaisten kanssa siinä, että joko ne on pelannut aikaisemmin mun alaisuudessa tai olleet aikaisemmin Tepsissä tai jotenkin, että se tunnetaan ihan varmasti. Ja siinä onnistuttiin kyllä älyttömän hyvin, että meillä on periaatteessa joka äijästä, niin kuin jossa nauroin Nakladalistakin, että melkein mä tiedän paremmin hänestä asiat kuin hän itse. Eli kyllä ne on niin hyvin selville otettu sitten tietenkin Smolenakit ja Lässit, jotka oli jo aikaisemmin meillä vuoden Lahdessa. Niin me tiedetään, mitä me saadaan ja he tietää, mitä he saa ja mitä heiltä odotetaan. Niin kyllä ne on just semmoisia jätkiä, vaikka he on laadukkaita, hyviä näin niin ihan yksilöinä, mutta he on nimenomaan joukkuepelaajia. Nyt on sinulla eli työjohtajalla ikään kuin palikat lähtökohtaisesti paremmat kuin aikaisemmilla kausilla. Oletko omaa tekemistä jollain tavalla muuttanut? Ja yksi asia nyt on ihan selvää, että nyt sitten todella odotetaan menestystä. No joo, tietenkin sen menestykseen pitää lähteä niin rauhallisesti, ettei tässä nyt mitään pyttyjä kukaan kantele elokuussa, että työn kauttahan se tulee. Mutta kyllä me ollaan siihen omaan työhön ja tekemiseen niin viime keväästä asti kyllä paneuduttu. Pitkiä palavereita käyty, yritetty oppia ja mun mielestä opittukin, mikä viime vuonna tehtiin väärin tai mikä tehtiin huonosti, niin niihin kohtiin kyllä sitten kiinnitetään tai pyritään kiinnittämään paljon huomiota. Sitten meillä on tullut kuitenkin tuohon valmennustiimiin taas uutta verta, kuitenkin tuttua sekin Haapakosken Mikko, jonka kanssa itse aloitteli aikanaan toistakymmentä vuotta sitten nämä valmentajahommat, niin tuli Kärppä kasvatti siihen meille mukaan, hän antaa näkemyksiä tähän juttuun ja kyllä kyllä mulla on semmoinen kutina, että tästä vielä aikaa myöten, kun tuonne kevättalvelle päästään, niin tämä hevonen juoksee. Se on hyvä kutina, koska sehän tietää kokeneet pelaajat, pelimiehet, valmentajat. Se on se joku ilmapiiri jo siinä pukukopissa. Tietty rentous yhdistettynä kovaan työntekemiseen, niin sen vaan jotenkin näkee ja tietää. Ja nyt tuntuu, että sellaista viestiä aika paljon tulee tuolta Turku hallisuunnasta. Joo, kyllä se on, niin kuin just mainitsin, se on aika jännä juttu, että eihän se niin kuin perustu välttämättä minkään faktaan, mutta se vaan jotenkin sen tuntee sydämessään, että nyt tästä jutusta tulee jotakin. Mutta niin kuin sanoin, että kuitenkin tässä pitää lähteä rauhallisesti, että tässä on kannata niin hirveitä kuvitella tai alkaa miettimään, niin kuin meille seurajohto ilmoitti, ettei heitä kiinnosta sillä tavalla, että onko se nyt toinen, neljäs, kuudes, kahdeksas vai kymmenes vai mikä se sijoitus on, mutta parempaa jääkiekkoa pitää pystyä pelaamaan kuin viime talvena ja paremmin pitää pystyä pärjäämään. Että ei se ole kuitenkaan se runkosarjan sijoitus se juttu, millä mitään voitetaan, mutta sittenkin pitää päästä sinne playoffeja, että on mahdollisuus voittaa. Ja sitten mitataan keväällä, että kuka on mitäkin. Ainahan se on parempi tietenkin, että pääset siellä kärkipäässä lähtemään, etenkin, että pääset kuuden joukkoon, että saisit sen suoran playoff-paikan, niin se auttaisi paljon. Mutta onhan se todistettu, että kyllä sieltä 7-10 sijoilta sinne voi päästä, mutta aina mitä paremmin olet sijoittunut, lähtökohta on helpompi, sanottaisiko näin. No joukkuessa on ihan maailmanmestaritasoa asti sitä voittamisen kulttuuria, niin yksilötasolta on kokeneita pelaajia, on nuoria huippulupauksia jo läpilyöneitä. Se on aika mielenkiintoinen miksaus, mutta ei välttämättä ihan helppo noin päävalmentajan kannaltakaan, että siinä saa monta palloa yhtä aikaa ilmassa pitää. No se on kyllä totta jo, että välillä tuntuu, kun mietitään määrättyjä rooleja, niin on aika moneen paikkaan niin monta ehdokasta. Ja kyllä toi on tietenkin, että kun puhutaan esimerkiksi kokeneesta pelimiestä, niin kuin Nummeli, niin esimerkiksi, mutta kyllä siellä on nuortakin tulossa. Rantasen Mikko on kuitenkin jo kokenut, hän täytti jo 17 kitossa viime vuonna, niin hän on kuitenkin ihan eri mies jo tänä vuonna. Että harmi vaan, että on loukkaantunut Vähätalo, joka on lyömässä itseään läpi ihan suomalaiselle junnutasolle, jos sanottaisiin pääsi 20 maajoukkueeseen ja oli Jortikan Hannun raportin mukaan, mitä soitteli, niin oli pärjännyt erittäin hyvin. Niin kyllä täältä tämmöisiä sieltä vaan koko ajan tulee. Sitten on mahdollinen ehokas Matias Pulli, sieltä tulossa pikkuhiljaa. Lehtonen Mikko, viime vuoden maailmanmestari, oli tutossa vuoden lainassa kasvamassa ja nyt on varmasti jo kasvanut liikahousuja
täyttäväksi, niin kyllä sieltä niitä junnuja on tulossa ja nimenomaan turkulaisia junnuja, niin kyllä se on se, mikä aina valmentajan sydäntä lämmittää. No mutta sehän lämmittää katsoja sydäntäkin. Tuossa tuli jo sellainen riippu nimiä, mitä varten kannattaa lähteä katsomaan. No kyllä varmasti, kyllä varmasti. Onhan se ihmisille aivan varmasti mukava, että oman kylän poikia on siellä, mutta sekin, että ei niitä voi olla 30, että kyllä se pitää kuitenkin määrättyihin paikkoihin niitä täyttää, että noin muualta saadaan ja saadaan sitä kautta väriä, mutta kyllä kaikilla pitää olla se päämäärä selvillä, mihin tämä laiva on menossa ja mihin tätä yritetään soutaa. Se on kuitenkin se juttu, mikä loppuviimeksi sitten ratkaisee, että sitä joukkueena pystytään pelaamaan. Oli siellä sitten Popijuorit tai Wayne Gretzkit tai Möttöset siinä joukkueessa, mutta silti niiden pitää yhdessä tavoitella sitä samaa asiaa ja olla valmiit tekemään se sama asia eteen töitä, niin silloin se aina on mahdollista.